Kyllähän meillä alusta lähtien on ollut tavoitteena se, että me tehdään tästä kristallisportista tämmöinen koko kansan liikunnallinen olohuone, johon jokaisen asiakkaan on helppo tulla. Hän saa täältä ammattitaitoista palvelua ja mikä ehkä tärkeintä vielä, kun hän lähtee pois, hän hymyilee. Jokaiselle meidän jäsenelle kuuluu personal trainerin laatima saliohjelma. Se on henkilökohtainen, joka opastetaan myös sitten tuolla salin puolella. Tällä pyritään siihen, että liikkeet tehdään teknisesti oikein ja asiakas pääsee kehittymään. No sen verran täytyy kyllä kehua, että rekryssä ollaan onnistuttu. Meillä on aivan todella hyvä porukka, iloinen porukka täällä työskentelemässä. Ainutlaatuista ammattitaitoa. Jokaisella on oma osaamisalueensa ja koko ajan sitä kehitetään. Ryhmäliikuntatuntien osalta asiakkaille tarjotaan aamusta iltaan todella laajasti erilaisia ryhmäliikuntatunteja, joista jokainen varmasti löytää omansa. Asiakaspalautehan meillä on erittäin tärkeää, että sillä tavalla me pystytään kehittämään tätä toimintaa. Ja sitä on kyllä todella mukavasti tullutkin asiakkailta. Kuntosalilaitteet, vapaat painot, aerobiset laitteet, kaikki on suunniteltu niin, että täällä pystyy treenaamaan niin huippu-urheilija kuin kuntoilijakin. Urheiluseuran verkosto meillä on erittäinkin laaja. Me järjestetään fysiikka- ja ominaisuusvalmennusta aina futisjunnuista tuonne Mestiskiekkoseuran valmennukseen saakka. Huippu-uutuutena meillä on tämä FitRunks-konsepti, mikä me ollaan tuotu ensimmäisenä Suomeen. Tämä on Jenkeistä lähtöisin oleva konsepti, mikä on siellä todella suosittu ja näyttää kyllä ihan samalta täällä Savonlinnassa. Eli tunnit, mitä ollaan nyt 2-3 viikon aikana järjestetty, kaikki on täynnä. Ja me lisätään näitä tunteja sitä mukaan, kun tarvetta ja kysyntään tulee. FitRunks asettaa asiakkaalle pienen ajan tavoitteita, joilla asiakas pystyy seuraamaan oman kuntonsa kehittymistä näiden tietyllä tavalla tasotestien avulla.